Hyvä ja laadukas sovi syntyy monesta eri ominaisuudesta. Laadun mittarina voidaan pitää ovirakenteen lujuutta, äänieristävyyttä, turvallisuutta, lämmöneristävyyden U-arvoa, pintakäsittelyn ympäristöystävällisyyttä, muotoilun aistikkuutta ja persoonallisuutta tai heloituksen toimivuutta. Sinä päätät, millä kriteereillä ovesi valitset. Käytämme päivittäin erilaisia ovia, lukemattomia kertoja. Oven pitää tuntua käteen laadukkaalta ja toimivalta. Kun käytön helppouteen yhdistetään lujuus, lämmöneristävyys, suomalaiseen kotiin sopiva muotoilu ja kaunis heloitus, saadaan aikaan eduksovi, joka toimii, tuntuu ja näyttää hyvältä. Myönnämme kaikille alumiinijäykistetyille ulko- ja parvekeoville 10 vuoden suorana pysymistakuun sekä 2 vuoden rakennetakuun. Eduksin uutuuksia ovat huippuluokan passiivienergiaovi, jonka U-arvo on vain 0,46, sekä paloovi EI30 passiivienergiaoven ominaisuuksilla, jonka U-arvo on 0,60. Valitsitpa minkä tahansa eduksin ulko-, parveke- tai väliovimalleista, voit olla tyytyväinen ja varma valinnastasi. Eduksovi on aina edukseen. Nivalasta maailmalle, kotiin taas ja kaikkialle. Paras mennä, paras tulla, eduksovi mulla.